Arvostelussa on koulun appelsiini. Koulun appelsiini yksi pala, pieni otanta. Mutta yllättävän makoistaa. Yleensä on aika sellainen kitkerä ja miten se nyt sanoisi, huono. Mutta tälle mä antaisin arvosanaksi 4/5. Aika pieni. Mitäs Ville sanoo? No, yllättävän hyvä mandariini, että oli vähän kylmä ja alussa vaikutti siltä, että ei tätä saisi auki, mutta sit kun tää siitä avautui, niin kyllä sieltä tällainen makosa, hyvänvärinen mandariini kuori, että ei tässä mitään haukuttavaa ole. Olisiko jollain muulla vielä sanottava, esim. Juusolla? Mäkkileivä kahdella alavantamakkaran siivulla maistuu. 5/5. Hei, saanko sanoa Miselle appelsiinin makuisia terveisiä? Ja näihin tunnelmiin. Hyvää kanaa.